Tänään tällä videolla minä sekä veitsenheiton maailmanmestari Joel Holopainen näytämme erilaisia veitsenheittotekniikoita sekä käydä läpi myös erilaisia heittoveitsiä. Muista harkita, että tilaisit tämän koko kanavan. Tervetuloa uuden videon pariin. Morjesta vaan kaikille. Multa aina silloin tällöin kysellään, koska mä oon mun videolla heitellyt kirveitä ja veitsiä. Vois mä tehdä jonkun aloittelijan video, että miten tässä harrastuksessa voisi päästä alkuun. No, mähän oon ihan täys amatööri. Mulla on tässä vieressä veitsenheiton maailmanmestari. Niin katsellaan tänään vähän teidän kanssa, että minkälaisia veitsiä kannattaa mahdollisesti ostaa tai mitä jos on olemassa. Ja minkälaisia erilaisia heittotekniikoita on olemassa ja miten sä voit lähteä harjoittelemaan tätä hommaa, niin maailmanmestarin opastuksella. Voitaisiin aloittaa tää homma silleen, että tehdään pieni esittelykierros näistä erilaisista veitsistä. Nämähän on mun omat veitset, mutta on käynyt ilmi, että kun nämä on niin pienet ja kevyet, niin nämä on itse asiassa aika hankalat heittää. Sitten sen jälkeen heitetään halfspinia ja fullspinia ja katsotaan, miten se homma lähtee liikkeelle, mutta sitten mennään tämän videon siihen itse pihviin, eli siihen nosepiniin. Ja yritetään keskittyä siihen sitten videon loppupuolelle niin kuin kaikista eniten, koska se on se, mikä mä uskon, että kaikki eniten kiinnostaa. Mutta otetaan ensin semmoinen yleinen esittely tähän aiheeseen. Eli tässä meillä on erilaista heittovälinettä. Ja jos on kiinnostunut tästä perinteisestä tyylistä, jossa siis veitsi pyörii koko kierroksen tai useamman kierroksen ilmassa, niin tämä on aika hyvä. Tällä pääsee hyvin alkuun. Jotkut ammattilaiset käyttää tätä. Ei ole kovin kallis, tämmöinen keskitason veitsi. Ja tosiaan tässä on tämmöisiä Tomahawk-kirveitä myös, ja niitä heitetään ihan samoilla periaatteilla kuin tätä perinteisen tyylin veistä. Näissä veitsissä on erilaisia, painopiste saattaa olla eri kohdassa. Tässä se on aika tässä keskellä. Ja sitten otetaan ihan täys vastakohta, tämmöinen puhdas nosepin veitsi, tätä sanotaan nuoleksi. Ja painopiste on täällä todella perällä. Eli tämä painopiste on hyvin semmoinen vaikuttava tekijä siihen veitsen lentoon. Eli kun painopiste on täällä takana, niin silloin se veitsi, silloin helpompi heittää nosepinia. Ja sitten mistä mä itse dikkaan, on tämmöiset universaalit veitset, millä voi heittää mitä tahansa tyyliä, jota on aika tämmöinen keskipainoinen. Ja on myös hyvä tietää se, että veistä ei aina tarvitse ostaa kaupasta, vaan se voi tehdä itse. Tässä on mun kaverin tekemä veitsi. Tää on rengas raudasta. Ja todella hyvä, mitä on kokenut. Ja sitten ihan äärimmäisyytenä on tämmöiset. Tässä on nyt ruuvari, jota voi heittää nosepin-tekniikalla ja samoin tämmöinen syömäpuikko, 6-grammanen. Eli mitä tahansa teräväkärkistä esinettä voi heittää. Heitetään ekaksi perinteisellä tyylillä 3 metristä, jolloin veitsi tekee yhden koko kierroksen ilmassa. Oho. 1-3. Sä jätät sun kädet tolleen niinku sojottaa, mitä sä kokeilet niinku pilkkoa halki. Eli mä annan sen liikkeen niinku jatkuu. Joo, joo. Viikot pelaaminen ja jäykkänä oleminen ja arastelu, ne on niinku virheitä. Joo. Siinä voi jopa hitusen olla vähän aggressiivisuuttakin siihen heitosta. Sitten jos alkaa arkailemaan, että okei, osuukohan tää ja riikköhän mä oikein ja miten se menikään, niin sitten se on tämmöstä. Nyt mä kokeilen vertailun vuoksi Joelin tämmöisillä huomattavasti noita mun veitsiä isommilla ja raskaamman tuntuisilla veitsillä. Just aloittelijan kannattaa valita tommonen vähän pitempi ja raskaampi veitsi. Ja kannattaa jättää ne halpis kevyet veitset sinne kauppaan. Katsotaan miten lähtee näillä. Ai jee. Mitä tapahtuu? Kaikki on sitten palas työhön. Ei oo palas työhön. Äsken heiteltiin 3 metristä
täyden kierroksen heittoja. Nyt mennään 4 metriin ja nyt veitsen pitäisi tehdä sinne 1,5 kierrosta, mutta se edellyttää sitä, että otetaan täältä terästä kiinni. Ja kun on heittoveitsessähän, tai heittoveitset ei ole teräviä, niiden ei kuulu olla teräviä. Jos ne on teräviä ja heittää täältä terästä, niin siinä tulee iso viilto käteen. Eli aito heittoveitsi, se on tylsä. No niin, lähdetään testaa terästä kiinni. Eli tässä hommassa pitää olla niinku tämmönen robotti, joka tekee aina kaiken samalla tavalla, mutta samaan aikaan myös pysyä rentona. Siinä onkin haastetta. Ja tää etäisyys on myös hyvin tarkkaa, eli mä oon nyt tässä tasan 4 metrissä. Jos mä liikun askeleenkin tonne, niin ei veitsi uppoa varmasti. Eli tästä vaan pum! Ja nyt mä otan askeleen taaksepäin ja katsotaan miten käy. Näin. Eli mun oma kokemuskin on just niin kuin Joel sanoi, että nää niinku full spinit, eli täyden kierroksen heitot tai sitten puolen kierroksen heitot on niinku tosi sidottuja siihen etäisyyteen, missä sä oot tästä maalitaulusta. Et jos sä oot siellä 3 metrissä, niin se on se yksi täyskierros. Ja siinä on niinku hyvät ja huonot puolet. Se hyvä puoli on se, että itellä ainakin se löytyy se sweet spot, niin se on niinku helpoin tapa saada niitä ensimmäisiä hyviä kokemuksia tästä hommasta. Se löytyy se oikea kohta vaan monen yrityksen jälkeen. Saat monta onnistumista peräkkäin. Sitten se huono puoli onkin se, että se on niin sidottu siihen etäisyyteen. Sitten sä yrität tietysti vähän niin kuin näyttää jollekin sun kaverille, että no tsekkaa, mä heitän veitsen tohon noin. Sitten sä oot vahingossa yhden veitsen mitä niin kuin väärää suuntaan ja homma menee ihan ketuiksi. Eihän se sitten ole kovin kiva juttu. Niin toi nosepini on nyt sit siitä se tekniikka, missä Joel on hyvä ja varmaan lähdetään seuraavaksi vähän testailemaan sitä. Et tuodaan sitä intuitiivisuutta siihen hommaan, että sä et olisi niin enää sidottu siihen etäisyyteen. Pitäis mä sanoa vielä jotain? Se oli hyvä. Se oli hyvä. Helvetin traktori tuli tuohon pellolle ajelemaan ja häiritsi meidän kuvauksia. Siirrytään nosepin tyyliin ja nyt voi unohtaa kaikki etäisyydet ja sen, että toimii niin kuin robotti ja tekee aina kaiken samalla tavalla. Nyt voi vaan nauttia heittämisen riemusta. Just tossa niin kuin Joel esitteli aikaisemmin, niin näitä veitsenheitto veitsihan on moni erilaisia. Ja sitten tähän nosepin heittämiseen on kehitetty tämmösiä aika erikoisen näköisiä veitsiä. Mä lähden nyt kokeilemaan, koska mä oon amatööri, niin näillä. Koska näillä on ilmeisesti vähän helpompi heittää. Mut mä oon sitä nosepinia kokeillut noilla mun veitsillä, niin se on aika vaikeeta. Niin kokeillaan näillä. Ainakin eka heitto vaikutti ihan lupaavalta. Mun takapuoli. Yleensä kun sä lähdet sitä veistä heittämään näin, niin se veitsi niin kuin haluaa lähteä pyörimään. Mutta nyt tässä nosepinissä, niin jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin yksi yleinen tapa on pistää etusormi tänne taakse. Ja samalla kun sä heität, niin eikö tää vähän niinku, sä teet semmosen niin vastaliikkeen? Kyllä. Joko liikutuksen tai sitten tämmösen räjähtävän työnnön. Ja se estää sitä veistä pyörimästä yli. Mutta se pitää tehdä oikealla hetkellä. Eli se ajoitus on tosi tärkeetä. Jos mä teen sen niin kuin täällä, niin se on jo liian myöhäistä. Eli se pitää tehdä jopa siinä vaiheessa, kun tää veitsen perä osoittaa sinne taulun. Juuri, joo. Joo. Tää on semmonen juttu, mitä varmaan pitää vaan kokeilla. Nyt mä en painanut tarpeeksi, missä, eikö niin? Ja siinä fiiliksen saamisessa voi kestää niinku kuukausia, kun saat sen oikein tuntumaan, koska se on niin nopea tapahtuma. Joo. Se niinku melkein mun mielestä. Joo.
Osaanko tehdä tälleen? Mistä tää on poppinut? YouTubesta. Mä saan vaan ne. No, ei kannata masentua, jos nousepin ei ala heti sujumaan, koska se on oikeasti vaikeeta, vaikka voikin näyttää aika helpolta. Sitten jos kokeilee ja siitä ei tule mitään, niin voi kokeilla tämmöistä tehokasta treeniä, jossa asetutaan niin kuin metrin päähän pöllistä, joka on maassa, ja sitten siihen heitellään. Se oli hyvä, ei pyörinyt. Joo. Joel lopetti äsken mulle semmosen uuden heiton, mihin mä en ite oo aikaisemmin törmännyt. Sen nimi on Military Half Spin, eli puolen kierron heitto sotilasotteella. Olis varmaan suomeksi. Ja otetaan aika lailla tämmönen ote, ja sit vaan viskataan aika kovaa. Tää oli aika hauska tuntunut, tähän saa aika paljon voimaa. Ja mä haluaisin kannustaa teitä, että jossain mökillä tai jossain, niin tehkää jostain tämmönen maalitaulu. Ottakaa joku veitsi. Mä kokeilen nyt näillä kahdella veitsillä, mitkä on hyvin erikokoisia keskenään. Mä meen 3 metriin, ja sitten jos ne heitot onnistuu tai ei onnistu, niin mä pikkusen säädän sitä mun etäisyyttä edestakas. Ja kokeillaan, katsotaan miltä tää näyttää ja onnistuuks mä tässä. Alas meni, mutta on ihan helvetin niin kuin raju heitto. Mä en tiedä, voiko tätä laskea, mutta tää on aika kiva heittotyyli, eli rohkaisen, käykää kokeilemassa tätä, tämmönen ote. Tässä on tämmönen 6 gramman syömäpoikka. Nousepin heitto, mitä tahansa sitä teräväkärkistä esinettä voi heittää nousepin tyyliin. Siinä se hauskuus piileekin. Nice. Haluamme Joelin kanssa molemmat muistuttaa siitä, että epäonnistuneen heiton seurauksena veitset voivat kimmota taulusta takaisinpäin useita metrejä, joten silmien suojaaminen esimerkiksi suojalaseilla on oikeasti ihan suositeltavaa. Valitettavasti tuuli pilasi suurimman osan puhekohtauksistamme, joten video jäi hieman lyhyemmäksi kuin oli tarkoitus, mutta muistakaa käydä tsekkaamassa Joelin oma kanava, linkki löytyy kommenteista ja nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes!